Olemme seuranneet mukana Jeesuksen askelissa kohti ristiä. Huomenna on jo kiiras torstai. Jeesus Nasaretilainen asettaa viimeisen ehtoollisen. Viimeiset askeleet vievät hänet kohti ristiä. Tänään on pilvinen päivä. Tässä joen rannalla juuri nyt katson kuitenkin vettä, johon heijastuu auringon säteitä, jotka muodostavat siihen auringon sillan. Jotain on jo murtautunut esiin. Voimme asettaa toivomme Jeesukseen Kristukseen, joka otti kantaakseen meidän kuormamme. Hän tuntee meidän kipumme ja kärsimyksemme. Hän tietää ja tuntee meidän levottomat jalkamme. Hän osaa asettua meidän rinnallemme myös arkisena päivänä. Hyvä Jumala, siunaa meitä tänä päivänä. Ole mukana meidän askelissamme. Anna meille sinun armosi. Amen.